Morjesta! Moro! Tervetuloa katsomaan meidän 2017 ensimmäistä videoa, joka on tämmönen YouTuben tuliterä uutuus. Kyllä. Tuliterä, hei. Ketitkö sä? Joo. Koska me tehdään tää tällä hetkellä YouTubessa tosi mainstream juttu. Elikkä lämmitetään veitti 1000 asteeseen ja kokeillaan leikata sillä asioita. Rehellisesti me tehdään tää vaikka saadaan paljon näyttökertaa ja tilaajia. Kyllä, just jotakin. Eli aloitetaan vuosi heti matkimalla. Yeah! No niin. Ei mitään. Ei muuta kuin hanat auki. Olisiko jotain? No niin. Alkaa pikkuhiljaa vähän syttymään. Ensimmäisenä tämmönen tosi suomalainen objekti, eli HK Sininen. Ja katsotaan, että mitä tästä tapahtuu. Miten se leikka? Rock and roll! No niin. Oho! Kyllä. Oh, se ihan grillimakkara tähän nyt. oh man. Hyvä tuoksu, nälkä tuli heti. Just niin, vähän hyvää ruskeata paistopintaa siinä. On elämä! Hyvin grillattu. Onks hyvä? Ihan HK Sininen. On se välissä. Tää on se YouTube tullut, kuvataanko me syö lenkka. Tää toimii perkele. Siinä on nyt Harrikin ensimmäisen kerran 2017. Joo. Kiitos. Mitä mä kiittelen? Kyllä se on kuuma. Elikkä seuraava objekti on sisu. Suomalainen sisu. Suomalainen sisu. No näytetään mitään vaan. Kyllä, se on sisukas. Oi vitsi, mitä siisti. Täydellinen leikkausjälki. Leikkaat se uudestaan. Mitä pieniin paloiksi. No sitten kokeillaan koko paketti. No, saman tiekö. Ei! Se pitää sahata. Kädellä enemmän. Suomalainen sisu kestää. Kyllä kestää. Suomalainen sisu. Se on Mä se. oon ikinä ollut niinku ylpeämpi siitä, että mä oon suomalainen. Kyllä. Katsokaa, kyllä se. Tuo leikkaa ihan nätisti. Sitten paketti. Kato nyt. Nytte. Oho. Vähän sahaava mulla liikkeellä. Kyllähän noin aika törsseliksi meni. Pakko se on sanoa, että suomalainen sisu kesti. Nyt se on Harrin vuoro leikata. Yes. Kyllä. Mitä mä saan leikata? Tän videon sitten edittipöydällä. Niin. Nyt me vetää tää tosi kuumaksi tää veihti, koska me yritän leikata mahdollisimman monen Oltermannin juuston läpi tää veihti. Kyllä. Nyt lähtee. No niin. Oh shit. Slayan omies. Meneekö vielä seuraava? Ei mennyt kuuheen. Saha. Oota. Fuck. Kato mikä savu tuloo. Juusto brutaali. Haisi ihan juustonaksu. Hyvin paina. Yäk. Ei se männy edes. Ei se männy. Siinä on sulatejuusto. Siinä on sulatejuusto oikeesti. Siinä on. Best grilled cheese sandwich I've ever eaten. Harri tappoi just omias. Muita juustoja rupes vaan siinä. Juusto jäbä. Elikkä seuraavaksi me leikataan pakaste pizzasta läpi te. Työkaluna tällä kertaa toimii pizzaleikkuri. Kyllä. Siis mä en oo nähnyt ainakaan ikinä, että ihminen lämmittää 1000 asteeseen pizzaleikkuriin. Nyt se ei leikkaa, kato yhtään. Ei yhtään. Toi terä alkaa muistuttaa samaa väriä kuin tää niinku kampiosta pidetään. Ne. Ui! Leikkaaksi. Kyllä nyt tuloo. Katsotaan. Kyllä hyvin männä. Me halutaan tää koko pizza keskeltä poikki ja me ollaan tyytyväisiä. Kato mä tyy koko paska kun suli toi muoviosa tosta. Aha! Me saadaan. Kyllä se kato vielä tekkiä. Ei! What? Pizza wins! Anna mennä, pysty vielä. Mitä vittu kun tää... Pizza vastaan leikkuri ja pizza voitti. Tällä kertaa me leikataan 3 popcorn bussin läpi. Anna mennä. Oho. Mitä? Tää on super anticlimax. Metkö Harri? Paina sitä Ei siihen. ainakaan valmis meidän popparit. Ei ne nyt ruvennut kyllä. Täällä rupes aina vaan niinku palaanut. Popparit palo pohja. Valmistukaa nyt yksi. Ei siis mitenkään kuumaton veihti oikeesti. Musta tuntuu, että me testataan äkkiä miten kuumaton veihti. Kyllä. Lämmistä Lämmittääkö se. se siinä? Harri, ot testimaiste. Se oli kuuma se veihti, mutta ei vaan niinku toiminut popparein. Maista nyt tuota kananmunaa, onko se syötävä? On se maistettu sitä. Videoveihteen takia. Niin, se on pakko maistaa sitä. No se on. Toimiko? Enemmän se on kovan munan mies, mutta siis en mä tiedä, en mä näin löppöjä näitä yleensä. Suunipiste. Netissä ihmiset leikkasi niinku tällä 1000 asteisella veihellä niinku kaikkea tosi kallista niinku Joo, Jeesyn kengät ja iPhone ja... niin mä aion nyt leikata mun puhelimen. Oikeesti, totta on meidän pakko saada jotain kallista, ei me muuta saa pieni. Meikäläisen Nokia
En mä muista mikään, kun tää on ollut niin pitkä, mutta tää leikataan seuraavaksi. Production value, kattokaa miten paljon rahaa meillä on laitettu tähän videoon, että muistakaa tykätä. Money, YouTube money. Se on oikeesti ole parempaa puhelinta. Tällä mä ne IG-kuvatkin laitan välillä. Se ei näis kamera. Siellä on nätti punahehku. Siinä on Nokia. Anna mennä. Siitä vaan. Go for it! Saha! Kyllä se uppos, mutta riittääkö haju? Pankaa kiinni, saha! Varo sormis. Kyllä se kestää. Kuvottava haju. Nyt on varmaan myrkkykaasu. Mä se vähän Kama se ovi. Nokia on suunniteltu, että se yrittää sahata poikki, niin se päästään myrkkykaasuun ilmaan. Enemmän kuin tuhoutuu ite, niin se tuhoo sut. No noin. Fuck you Nokia! Samsung on parempi. iPhone on ihan ok. Tää on kostolumia. Kato! Mallista. Kato! Fuck you! Nyt se riittää. Vieläkö sillä soittus? Varmaan. Se on Nokia sentään. KSI Toto Mitsubishi Pokemon Tsumime seuraavaksi matkitaan. Kerta parhaat samurait pystyy katkaisemaan niinku paperin. Se miekka on niin terävä ja se isku on niin terävä, että se paperi menee poikki. Ne. Niin sen takia Tupekon kirjasta pari sivua. Paras aukeama sieltä, elikkä From the Bosses löytyy sieltä kirjasta. Alright. Mitä on siis Tupekon niin vasta, eikä Tupekon? Ei olekaan, mutta kirja on aivan paska, no niin. Savonlinnan markkinoilla myy tämmösiä miekkoja. Sulla on oikeastaan kotona vähän sama. Aika tarkka tommonen. No niin, siitä. Sahaa läpi. Ei se kato. Ei se. Hirveä Tää nyt ei oo ihan se samurai. Me brändätään toi. Eihän tää nyt mikään polttomerkkihän toi on eikä. Ketkä se parvekki oli auki? Hirveesti tulla savua. Kyllä se aika monta aukeamaa meni. Siinä lähti glyffi. Ja siinäpä se. Aika avuutonta. Tää oli vias, tää ei lämmennyt yhtä hienosti. Ei niin. From the Bosses lähti kyllä sinne. From the Bosses on nyt eliminoitu Tupekon. From the Bosses on roostattu nytte. Roosattu. Eikö me tultiin nyt tänne ulos. Täällä on aika arktiset olosuhteet, mutta meillä on muutama semmoista tavaraa, jotka ei ihan sovellu sisätiloissa niinku kokeiltavaksi. Me tehtiin myös tämmönen keihäs, että se on paljon turvallisempi sitten kauempaa. Se mitä me seuraavaksi otettiin kokeilla, niin se on ilotulitusraketti. Kyllä. Todella niinku hölmöä hommaa nyt, mutta Let's do it! Leikataan! oh fuck! Mä teen kiinni vielä siitä. Mitä sä teet? Ei oo voittaa, otti vaan sahaa raketin. Super anti-climb. Tässä on mitään järkeä! Siis kyllä se leikkaa ihan helposti siitä läpi, kun se on palava, mutta ei se vaan niinku räjää. Jännä kun Mä otin papaattimaton mukaan. Autit. Otin. Oi! Mitä se tippuu alas? Siinä oli me ainut papaattimattopuot. Kyllä se toimi. Se toimi, mut se näytti ihan helvetin antiklimaattiselta. Me ollaan saatu nyt ehkä näistä raketista tarpeeksi. Periaatteessa nää oikeastaan vaan niinku räjäyttää nuo raketit, niinku niitten kuuluukin räjähtää. Mutta seuraavaksi meidän objektina on Suomi Jellona. Kyllä. Metsästetään Jellona nyt ihan tosissaan. Niin on toi afrikkalainen keihäs tuossa ja sitten leijona, niin... Noniin. Uka! Uka! Älä! Mitä se tapahtuu? Läpi menee ainakin. Mitä? Kyllä siitä jotain savua tullut. Noniin, kato keihästä. Syöt sä nyt sun leijonaa, mikä se just seivästi. Se voi räjähtää koko vittu! Grillattu leijona! Mitä helvettiä? Leijona on metsästetty. Siinä se on seivästetty pullo. Leijona on metsästetty. Oh my Pikku se god. antiklimattista oli, kun mikään ei räjähtänyt, mutta ehkä mä voisin editoida tähän jonkun. Oi. En tässä videossa vielä tarpeeksi niinku sisältöä ihan. En mä Me tiedä. tarvitaan näyttökertoja. Mä tiedän miten me saadaan niitä. Miten se saa viraali hitti tästä aikaa. Mä leikkaan mun oman kää. Oi. Sekään ei kestänyt tää uutista. Niin se on. Anyway, nyt mä leikkaan mun fucking oman käen. Oh shit. Miltä Petri tuntuu? Mä jännittää, mutta on tätä ennenkin tehty tyhmiä juttuja. Se on niin kuuma toi vehti, että se niinku polttaa ne verisuonet kiinni saman tien. Tohon noin. Siitä se lähtee. Näpeen kiinni.
Hätäristä. Noniin. Ensin vähän feittipeliä tähän ensin. Oi. Oi, nyt on pakko aika. Mitä? Sun käsi! Onks vielä tajuussas? Avaa ikkuna. Mun oikein käsi, millä mä nyt runkkaan enää? Siinä on nyt mun käsi. Eikä siinä. Mut en mä tiedä, ei tää kyllä vielä tässä. Ei tää vielä riittää. Ei, siis tää ei oo tarpeeksi extreme. Lisää kehoasia. Nyt minä teen. Mitä sitä? Minä leikkaan minun munaa irti. Lekkari. Eikä tää on vaan mulkku irti. Ei tässä nyt siis oikeesti. Ei tässä oo mitään järkeä. Nyt No niin. lähtö. Ai, muna irti! Mitä iisisti? Oi! Oi jumala! Leikkaa välissä. Ei! Elä enää! Ei tätä kestä katto! Silti vielä tajuussa. Se oli oikeesti Tuli kotkavat ikkuna oikeesti. Ei mennyt oikeesti mitään ruumiosia tällä leikillä. Tää oli tämmönen clickbait. Tää oli tämmönen clickbaitti, mutta en mä tiedä. Jos tykkäsit, niin jätä thumbs up. Yes. Kyllä. Ja käykää tosiaan seuraamaan Instagramiin. Ottakaa haltuun, sieltä te saatte yleensä niinku ekana info siitä, että milloin on niinku tulossa uusia videoita. Ei mitään, nähdään seuraavassa videossa. Moro! Morjesta! Tämmönen old school Old Enni. school. Näet? Niin. 6/7.